toinen. Alle 75 kilogrammaa. No mulla on Nikolla nälkättävä jo hätää. Okei, eli ei vissiin oo vai onko, en tiedä, katsotaan. Ei oo taukoa. Annetaan hetki vielä, niin annetaan edellisen ottelun ottelija poistua päästä. Jengi on tyytyväinen tuohon, oikea tuomio, hyvä tuomio. Kiitos korjauksesta. Hyvä, kyllä levelituomarit osaa hommansa. Seuraavaksi miinus 75 kilogrammaa, under 75 kilograms, 3 times 3 minutes, 3 kertaa 3 minuuttia. In the blue corner, sinisessä nurkassa meillä on Suomesta Nikos Salonen! Niko Salonen, niin tosiaan meillä on Sami Ratilainen vastaan Niko Salonen, toinen Muay Thai-ottelu. Nähdäänkö taas jälleen Thai-rituaali? Varmasti, koska tää on Muay Thai Professional kuitenkin. Kuuluu tapoja. Myös Suomesta, also from Finland, Sami Ratilainen! Sieltä saapuu Sami Ratilainen seuraavaksi kehään. Sieltä ensimmäinen erä käynnistyy. Kehätyttö saapuu areenalle. Kyllä. Voiko sanoa Maria, hyvä Sonja. Kommentteja. Sieltä ottaa valmiin. Yfferi, tälkeen tauko. Joo. MP Hussu. Jos on kyllä etäistään varaa. Paljon. Sille ei kyllä lämmitellä ollenkaan. Hyvä kysymys. Siellä tehdään taas perusrituaalit tulilla, Muay Thai-rituaalit. Tärkeä osa ottelua. Ja myös tähän liittyy sekin, että musiikki soi koko ottelun ajan taustalla näissä Muay Thai-otteluissa. Kyllä arvostettava urheilulaji. Magan matsi on vähän myöhemmin, tuossa lueteltiin aikaisemmin. Magan matsi tulee noin kello 10 aikoihin. IP Oksasta vastaan. Superhulkin finaalissa. Hienot koreografiat. Tää vai tuo niin se tietynlainen mainio. Jos vaikka se hautaa sitä Mitä toi tarkoittaa joku? Se hautaa sitä, kun se hautaa joo, sitä. kun se kaivaa, niin se hautaa sitä. Se on mind game vähän niinku. Mental warfare. Jep. Hyvä saada tietoa tästäkin. Hei, ammatti. Moro. Taas jollain radio päällä. Onko se tää rikkinäinen radio?
Joo, no niin. Mä jätän sen kiinni vaan jos... Niin hei, toi ammattinyrkkeilyäijä tulee sit kohta. Joo, Tästä pitää kaikkeen lähteä ammattin pois. jälkeen? Joo, No niin, alkaa yes. melkein ammattinyrkkeily melkein heti perään. Joo. Mä lähden tokan jälkeen. Joo. Aika pitkä rituaali, mutta tää on tärkeä osa tätä kaikkea. Tuo on saman hyvä alkulämmittely. Totta muuten. Joku saattoi ihmetellä, jos avaa tämän striimin nyt, että mitä täällä tapahtuu, mutta siis tää on Muay Thain tärkeä, vanha, arvokas, perinteinen rituaali, mitä tehdään. Kirjoittaa kauan tää kestää vielä. Tää kestää niin kauan kuin se kestää, mä en tiedä. Onko näistä joku aikaraja tai jotain, mutta onhan tää nyt hienoa taidetta nähdä. Mutta itsellekin ihan uutta. Se ampuu jousista. Kohta tulee. Bam. Oho, Bam. Bam. mitä? Se oli hieno ottelu, no niin se on. Sami vastaan Niko ensimmäinen erä. Rituaalit on tehty ja taputeltu. Haudat on kaivettu ja nyt mennään tosi hommiin. Nyt on nää tosi homma. Ja sit mentiin. Katsotaan toimiko rituaalit vai ei. Erittäin hienoja potkimista Samilta. Oi! Mene Sami! Samin potkut on niinku jabit. Oi, raakaa meininki. Se on kovempi! Oi, kyynärpää. Nyt tulee monta kyynärpäät peräkkäin. Ai. Varmasti Sattuu itseään kun katsoo tota. Hienosti kaivaa Sami kyynärpäätä polveen vuorotellen. Ai. Siinä oli kunnon Tekken kombo. Lisää! Ja hienoja potkuja vielä perään. Sami aloitti erittäin vahvasti tätä erää. Lisää vaan! Ultimate. Kyllä rituaalit toimii. Rituaali toimii kyllä. Ja sieltä! Oi, noi on rankkoja. Ai. Tuomari on vähän edessä, mutta Oh my god. Kato, verta on joka puolella. Aukes. Otsa auki vastustajalla. Pakko sanoa, että Nikon pää on ollut tosi kestävää kyllä. En oo ikinä nähnyt, että joku ottaisi noin paljon lyöntejä vastaan. Kyynärpäät ja polveja. Ja ihan naama ihan auki. Rauhoita! Naama kokonaan auki. Ei oo kiire! Ai, ja vielä jatkuu kyynärpäät Ei oo tulee kiire sieltä. Sami, rauhoita! Hieno suojelu Samilla. Oh! Ei lisää. Ai, polveen päähän. Nyt on paha. Kyynärpäätä, polveen, lyöntejä, potkui. Kaikki asiat on käytössä. miten näette Mä vartalo en ymmärrä, miten toi Niko on kestänyt tähän mennessä. Koko ajan, kato vielä. Ai. Nyt näyttää pahalta.
On se vahva mies. Mies ottaa miehestä mittaa. Kyllä siinä näkee, kun rituaaleissa on voimaa. Mikä erä? Tää oli ensimmäinen. Tää oli ensimmäinen erä ja tää on lopputulos. Näyttää tältä. Niko kesti erittäin hyvin tän. Ihan hullu kestää. Joo, tosi hyvin kesti. Pitäisikö meidänkin tehdä rituaaleja? Kyllä pitäis tän jälkeen. Ja siellä on nyt tulossa taas kehätyttörituaali, eli toinen erä. Ja kehätyttönä tässä blondina toimii Noora Aleksandra, se on myös taitava freestyle-räppäjä. Instagramista löytyy. Saa nähdä, päästäänkö kolmanteen erään vai ei, mutta se on ihan veressä. Tuolla katsomo yleisö sanoo toi toinen jätkä, että katsotaan. Kyllä se voi olla ylpeä, että se kesti tommoset. Katsotaan, kestääkö Niko samanlaisen erän Samin vastaan. Riittääkö Samilla samaa prässäämistä ja tempoa kuin äskeisessä erässä? Sami, terävä duuni! Ja heti ollaan kiinni taas toisissaan ja mies ottaa mittaa miehestä. Oi, mikä kyynärpää. Oi. Tää on ihan kuin Tekken matsi vittu. Tää on raakaa. Tää on. Takakiertopotku! Oi. Nikolikin on terävä työ nyt kun lähtee lyömään sieltä rohkeasti ja on siinä kestävä mies. Kyllä on todistettava, kun Taimaan suurlähettiläs on täällä ja Robert Helenius. Oi. Ja polvi sieltä tuli. Polve! Samihan kesti kyynärpäät nyt. Se aijaa sieltä tuli läpi. Kyllä Sami on löytänyt sen vahvan aseen, se on kyynärpää, sitä se siellä kaivaa koko ajan ja... Sami! Oi. No nyt tuli Nikoltakin kyynärpää. Sami, polve vastaan! Sami, polve vastaan, kun tulee! Polve vastaan! Sami, polve! Oi! Potku tulee päähän. Potku nousee niin nopeasti, se on ihan kuin jabbi. Oi, hieno kuitti! Tässä molemmat tulee vähän enemmän väsyneempiä kuin äsken, mutta... Polvi! Ei oo mitään! Sami, polvi! Sami vaan tulee läpi sieltä lyönneistä. Niko liikkuu hienosti sivulle. Antaa hienon kombinaation. Sami alkoi olla väsynyt, nyt ei oo sama tempo kuin ekassa erässä, mutta sieltä tuli hieno ysäripotku Nikon vatsaan. Hieno blokki! Hyvä Sami! Sami kaivaa taas kyynärpäät siellä ja kyllä se osuu. Jakso! Nyt ollaan clinchissä taas. Polvi! Ja kiiruta vastaan! Hieno lyönti Niko. Nyt antaa vastaan molemmat, kato. Niko pakittaa lyö samaan aikaan erittäin hienosti. Sami alkoi olla väsynyt, nyt pitää Samin tehdä lisää töitä. Se pisti kaikki voimat ekas erässä. Oi. Hyvä! Oi, hieno potku. Lisää samanlaisia! Sille ei riitä! Oli kova tempoinen erä myös. Molemmat on vahvoja sotureita. Ottanut kovia iskuja vastaan, vielä jaksaa painaa. Tää on nyt niinku sanoisin, että niinku... Tää on se ratkaiseva erä, tää viimeinen erä.
Naiskeästä. Seconds out of the ring. Time for round 3. Viimeinen erä. Jengi sanoi tosi tasainen erä, että 1-1. Joo, mä sanon myös 1-1. Nyt on niinku tää on se ratkaiseva. Nyt pitää jaksaa. Pitää molemmat jaksaa tehdä nyt. Oi, sieltä lyö hienosti Niko kovia lyöntejä. No oi. Niko on vahva mies oikeesti. Oi, ja nyt tulee polve Samilta. Hyvä suojaus on Samilla kyllä. Nyt pitää saada omia lyönteisiä väliin. Miten toi ois hengissä ekan erän? Joo, mäkään ymmärrän. Niko niinku otti eka erässä niin paljon osumia ja nyt se on niinku ihan kuin energiaa riittää niinku ekas eräs olisi. Uudesti syntyy. Kyllä. Ehkä ei tarvikaan tästä rituaalia välttämättä. No. Hienosti liikkuu Niko sivulle, kun Sami prässää sitä kohti. Nyt ollaan taas clinchissä. No niin, nyt antoi Nikokin kyynärpäät takaisin. Omaa lääkettä. Hieno potku Samilta. Sami näyttää tosi väsynyt, että sen pitää nyt jaksaa pitää kädet ylhäällä, tehdä omia hyökkäyksiä vielä, koska taas se ratkaiseva erä. Hieno potku Samilta jalkaa. Niko tulee vaan päin ja oi. Hieno kierropotku päähän. Noin. Sami näyttää erittäin väsyneeltä ja Niko siellä prässää ja lyö omia lyöntejä hienosti. Liikkuu edes taakse sivulle ja oi. Joo, Sami kertaa olla spagettia vähän tässä nyt niin. Pitää jaksaa vaan potkui, pitää eteensä kauempana ja Niko on erittäin terävän näköinen. Ollaan viimeisessä erässä ottanut kovia osumia, mutta silti jaksaa painaa Niko siellä. 10 sekuntia jäljellä, viimeiset lyönnit. Jaksaa. Oi, sieltä tulee viimeiset iskut. Kyllä se Niko on enää. Tosi hieno comeback Nikolta oikeesti kokonaisuudessaan. Mä olin jo varma, että jää makaa kahden tokassa erässä, en ois ikinä odottanut. Kyllä, mäkään ois ikinä odottanut. Vahva mies. Wow, kato. Oi, mitä lyöntejä. Teräviä lyöntejä. Teräviä lyöntejä Nikolta. Ei tunnu missään. Vieläkö jaksaa? Ai. Ja sota on ohi. Hieno, upea ottelu. Tässä oli yllätyksiä. Niko oli niinku hiton kestävä kaveri. Otti alussa niin paljon osumia, pää aukesi ja potkui tuli otettu vastaan verta valua. Ja sit se niinku tokas eräs tulee ja kääntää koko matsin toisinpäin. Aikamoinen kaveri. Nyt odotetaan vaan tulosta. Siinä on vahva mentaliteetti. Tossa on niinku vahva mentaliteetti miehelle. Niko niinku otti kaiken vastaan. Tokas eräs päätti, että vittu nyt ei tää niinku natsaa. Käänsi kaiken toisinpäin. Ja näytti, että mä tulin tänne sotiin. Rituaalit ei auta. Okei, splitillä menee. Split meinaa tiukkaa. Oi! Se otti voiton kotiin. Ansaittu voitto. Molemmat otteli hienosti, mutta Niko ansaitti tämän voiton. Niko Salonen. Siinä oli niinku petollinen kaveri. Muay Thai Professional -turnan voittaja.